Suomenkielinen puhelu, sairas ilmoitus. Etkö tule tänään töihin? En. Valitettavasti en. Mikä sinulla on? Voin tänään tosi huonosti. Mitä sinulla tarkalleen on? Minulla on kuumetta ja kova päänsärky. Milloin se alkoi? Eilisillasta asti. Onko se pahentunut? Kyllä, aamulla oli pahempi. Onko sinulla yskää tai kurkkukipua? Kyllä, kurkuni sattuu ja olen heikko. Onko myös nuhaa? Kyllä, nenä on aivan tukossa. Kuulostaa flunssalta tai influenssalta. Kyllä, olen tosi väsynyt ja huimaa. Pystyitkö nukkumaan? En, nukuin tuskin lainkaan. Silloin ei kannata mennä töihin. Niin ajattelen minäkin. Kehosi tarvitsee lepoa. Kyllä, pysyn tänään sängyssä. Oletko syönyt tai juonut jotain? Vain teetä ja vähän keittoa. Se on hyvä. Minulla ei ole nälkä. Oletko jo käynyt lääkärissä? En vielä, menen myöhemmin. Haetko sairauslomatodistuksen? Kyllä, tälle ja huomiselle. Sanonko pomolle? Kyllä, kiitos. Se olisi tosi hyvä. Sanon hänelle, että olet kipeää. Kiitos sinulle. Tarvitsemmeko sinulta tänään vielä jotain? En jaksa tänään mitään. Työ voi odottaa. Se rauhoittaa minua. Parane hyvin ja lepää paljon. Teen niin. Juo paljon ja nuku paljon. Kyllä, yritän. Pikaista paranemista, ollaan yhteydessä. Kiitos, nähdään pian. Suomalainen puhelu, isälle soittaminen. Hei Anna, täällä on isäsi Mika. Hei isi, kiva kuulla sinusta. Halusin kysyä, mitä sinulle kuuluu. Minulle kuuluu ihan hyvää, entä sinulle? Minullekin hyvää, kiitos. Mitä teet kotona nyt? Juttelin juuri äidin kanssa. Tervehdi häntä minun puolestani. Teen niin. Miten äidillä menee? Hänellä menee hyvin, hän on vain vähän väsynyt. Entä mitä mummo tekee? Mummo lepää paljon. Se on hyvä hänelle. Oletko tehnyt paljon töitä tällä viikolla? Kyllä, minulla oli paljon tapaamisia. Muistatko myös tauot? Kyllä, yritän. Se on tärkeää, lapseni. Kyllä, tiedän sen. Tuletko pian käymään? Ehkä ensi viikonloppuna. Se ilahduttaisi meitä. Sitten näemme perheenä. Juuri niin, se on mukavaa. Kiitos soitosta, isi. Aina mielelläni. Tervehdi kaikkia puolestani. Teen sen. Nähdään pian. Nähdään pian. Suomalainen puhelu, ruokaa tilata. Hyvää iltaa, mitä haluatte tilata? Hyvää iltaa, haluaisin tilata ruokaa. Totta kai. Kuinka monelle henkilölle? Yhdelle henkilölle. Haluatteko toimituksen vai noudon? Toimitus, kiitos. Mitä saisi olla? Ottaisin yhden margherita-pizzan. Minkä kokoisen? Iso, kiitos. Haluatteko lisäjuustoa? Ei, ilman lisäjuustoa. Onko teillä allergioita? Kyllä, en siedä maitoa. Sopiiko laktoositon juusto? Kyllä, juuri niin. Haluatteko vielä jotain muuta? Kyllä, yksi sekasalaatti. Millä kastikkeella? Jogurttikastikkeella, kiitos. Se ei valitettavasti käy ilman maitoa. Sitten etikka ja öljy, kiitos. Hyvä. Kuinka kauan toimitus kestää? Noin 30 minuuttia. Täydellistä, kiitos. Miten haluatte maksaa? Kortilla kiitos. Selvä, nähdään pian. Paljon kiitoksia. Suomalainen puhelu, ystävä haluaa tavata.
Haluatko tehdä jotain tänään? Ehkä, mitä mä ajattelit? Olen nyt keskustassa ja vapaa. Oi, se kuulostaa hyvältä. Tavataanko hetken päästä? Missä tarkalleen? Ehkä puistossa tai kahvilassa. Puisto olisi kiva. Onko sinulla jo suunnitelmia? Ei, olen koko päivän kotona. Sopii siis hyvin. Mihin aikaan tavataan? Noin tunnin kuluttua. Se onnistuu. Hienoa. Miltä puiston portilta? Isolta portilta bussipysäkin luona. Selvä, tiedän sen. Tuonko jotain? Ehkä juotavaa. Ei ongelmaa, hoidan sen. Hienoa, kiitos. Odotan jo innolla. Niin minäkin. Nähdään pian. Nähdään. Suomalainen puhelu, virastoajan peruminen. Hyvää päivää, tämä on maistraatti. Hyvää päivää, minulla on kysymys ajastani. Mistä on tarkalleen kyse? Haluan perua aikani. Mille päivälle aika on? Huomiselle kello 10. Onko teillä ajan numero? Kyllä, hetki vain. Kyllä, odotan. Numero on 3, 5, 7, 9. Kiitos, löysin ajan. Valitettavasti olen sairas enkä voi tulla. Ikävä kuulla. Voinko siirtää ajan? Kyllä, se ei ole ongelma. Milloin on seuraava vapaa-aika? Ensi viikolla tiistaina kello 9. Se sopii hyvin. Varaanko ajan teille? Kyllä, kiitos. Uusi aika on kirjattu. Saanko vahvistuksen? Kyllä, sähköpostilla. Hienoa, kiitos paljon. Eipä kestä. Kuulemiin. Kuulemiin. Suomalainen puhelu. Pakettikuljettaja soittaa. Hyvää päivää, täällä pakettipalvelu. Hei, Anna puhelimessa. Minulla on sinulle paketti. Hienoa, odotan sitä jo. Olen juuri talosi edessä. Oletko jo alhaalla? Kyllä, mutta kukaan ei avaa ovea. Voi, olen kotona. Nimeä ei valitettavasti ole ovikellossa. Ahaa, se selittää. Voitko tulla alas nopeasti? Joo, laitan nopeasti kengät jalkaan. Paketti on melko painava. Sitten tulen mieluummin itse alas. Onko sinulla henkilötodistus mukana? Kyllä, se on mukana. Täydellistä. Keneltä paketti on? Se on toimitus verkkokaupasta. Minä tilasin sen. Tarvitsen kohta vielä allekirjoituksesi. Ei ongelmaa. Annan paketin sinulle alhaalla. Hienoa, olen minuutissa siellä. Selvä. Odotan. Suomalainen puhelu, väärä numero. Hei, puhunko Liisan kanssa? Ei, täällä on Anna. Voi anteeksi, soitin väärään numeroon. Ei se haittaa, niin käy helposti. Eikö tämä ole Liisa Virtasen numero? Ei, tämä numero on minun. Sitten minulla on tallessa väärä numero. Kyllä, se voi olla. Anteeksi häiriöstä. Ei mitään. Saanko kysyä, kenet tavoitin? Minä olen Anna. Mukava tutustua, Anna, vaikka vahingossa. Kiitos, ei ongelmaa. Etsin oikeastaan aikaa tälle päivälle. Silloin soitit valitettavasti väärään paikkaan. Selvä, kiitos tiedosta. Ei ongelmaa. Hyvää päivän jatkoa sinulle. Kiitos, samoin. Kuulemiin. Kuulemiin. Suomalainen puhelu, lyhyt puhelu kaupassa. Hei Anna, olen nyt kaupassa. Hienoa, hyvä, että sain sinut kiinni. Tarvitsetko vielä jotain? Kyllä, voisitko tuoda minulle maitoa? Tavallista maitoa vai kaurajuomaa? Kaurajuomaa, kiitos. 1 vai 2 pakkausta? Mieluummin 2. Selvä. Ovatko ne kylmähyllyssä?
Kyllä, ihan tavallisen maidon vieressä. Täydellistä. Tarvitsetko muuta? Oletko nähnyt leipää? Kyllä, täällä on tuoretta ruisleipää. Kuulostaa hyvältä. Ota yksi. Kiitos. Viipaloitu vai kokonainen? Viipaloitu, kiitos. Ok. Haluatko myös jotain makeaa? Ehkä myöhemmin, kysyn pian. Tuo sitten myös voita, kiitos. Voi vai margariini? Voi. Suolattu vai tavallinen? Tavallinen. Haluatko myös hedelmiä? Kyllä. Ehkä omenoita. Kuinka monta omenaa otan? 4 riittää. Vihreitä vai punaisia? Punaisia, kiitos. Selvä. Oletko nähnyt myös munia? Kyllä, ne ovat seuraavalla käytävällä. Ota sitten 6 munaa, kiitos. Teen niin. Onko kassoilla jonoa? Kyllä, täällä on aika täyttä. Älä sitten kiirehdi. Menen kohta jonoon. Maksatko käteisellä vai kortilla? Kortti käy täällä. Hyvä. Olen kotona noin 20 minuutin päästä. Loistavaa, kiitos. Ei ongelmaa. Aja varovasti. Teen niin. Nähdään pian. Nähdään pian. Suomenkielinen puhelu. Taksin tilaaminen. Taksikeskus, minne haluatte? Hyvää iltaa. Tarvitsen taksin. Missä olette nyt? Olen kotona. Haluan kyydin. Ei ongelmaa, saanko osoitteen? Asun rautatieaseman lähellä. Selvä. Kuinka kauan kyyti kestää? Sen ei pitäisi kestää kauan. Hyvä. Minulla on kiire. Lähdetäänkö heti vai myöhemmin? Mieluiten mahdollisimman pian. Matkustatteko yksin vai seurassa? Matkustan yksin. Hei Anna, halusin kuulla äänesi. Oi, se on kivaa. Ajattelen sinua paljon nyt. Ihanko totta? Kyllä, koko päivän. Se tekee minut iloiseksi. Mitä teet kotona? Istun sohvalla ja juon teetä. Kuulostaa mukavalta. Niin, täällä on rauhallista. Toivon, että olisin luonasi. Se olisi ihanaa. Voisimme juoda teetä yhdessä. Tai vain jutella. Päiväni oli pitkä, mutta nyt parempi. Puhelun takia. Kyllä, sinun takiasi. Olet suloinen. Tarkoitan sitä tosissani. Kuulen sen mielelläni. Ajattelitko minua tänään? Kyllä, monta kertaa. Myös aamulla. Kyllä, heti herättyäni. Se ilahduttaa minua. Hymyilin silloin. Hymyilen nyt myös. Mitä teit tänään? Tein paljon töitä. Oliko stressaavaa? Hieman, kyllä. Silloin puhelu tekee hyvää. Todella hyvää. Olen iloinen. Äänesi rauhoittaa minut. Sanasi myös. Kuulenko taustalla musiikkia? Kyllä, hiljaista musiikkia. Mitä kuuntelet? Rauhallista musiikkia, rentoutumisen. Se sopii hetkeen. Niin sopii. Milloin näemme taas? Halusin kysyä samaa. Mielellään mahdollisimman pian. Ehkä huomenna illalla. Kuulostaa täydelliseltä. Luonani vai luonasi? Mielellään sinun luonasi. Silloin laitan ruokaa. Se on kilttiä. Odotan jo innolla. Niin minäkin. Kiitos soitosta. Kiitos, että ehdit. Nuku myöhemmin hyvin. Samoin. Nähdään huomenna. Huomiseen. Onko teillä matkatavaroita? Kyllä, 1 laukku ja kassi. Hyvä tietää. Voinko maksaa kortilla? Kyllä, se sopii. Hienoa. Kuljettaja soittaa ennen noutoa. Täydellistä, kiitos paljon. Ole hyvä, taksi on tulossa. Kiitos, nähdään pian. Suomalainen puhelu, rakastunut soitto. Hei Anna, halusin kuulla ääntäsi. Oi, se on kivaa. Ajattelen sinua paljon. Todellako?
Kyllä. Koko päivän. Se tekee minut iloiseksi. Mitä teet kotona nyt? Olen keittiössä ja aion laittaa ruokaa. Kuulostaa hyvältä. Niin, mutta siirsin sen hetken. Toivoisin, että olisin luonasi. Se olisi ihanaa. Sitten voisimme juoda kahvia yhdessä. Tai vain jutella. Päiväni oli pitkä, mutta nyt kaikki on paremmin. Soiton takia? Niin, sinun takiasi. Olet suloinen. Tarkoitin sen tosissani. Kuulen sen mielelläni. Ajattelitko minua tänään? Kyllä, monta kertaa. Aamulla myös. Kyllä, heti herättyäni. Se ilahduttaa minua. Hymyilin silloin. Nyt hymyilen minäkin. Mitä teit tänään? Tein paljon töitä. Oliko stressaavaa? Hieman. Sitten soito on hyvä sinulle. Erittäin hyvä. Olen iloinen. Äänesi rauhoittaa minua. Niin myös sanasi. Kuuluuko taustalla musiikkia? Kyllä, hiljaista musiikkia. Mitä musiikkia kuuntelet? Jotain rauhallista rentoutumiseen. Se sopii tähän hetkeen. Niin sopii. Milloin näemme taas? Sitä halusin myös kysyä. Mahdollisimman pian. Ehkä huomenna illalla? Kyllä, se kuulostaa täydelliseltä. Luonani vai luonasi? Luonasi mielellään. Sitten laitan ruokaa. Se on kilttiä. Odotan jo. Minä myös. Kiitos soitosta. Kiitos, että sinulla on aikaa minulle. Nuku myöhemmin hyvin. Samoin sinä. Nähdään huomenna. Nähdään huomenna.